pitkään käveli tuossa metsässä. Tästä aukeaa valtava rotko. Huhhuh, mikä fiilis. Ja tuolta puhaltaa kylmä ilma. Ja mä luulin nähneeni jo kaiken täällä pääkaupunkiseudun ensimmäisen maailmansodan tukikohdista, mutta aina tää vaan yllättää. Tää on ehkä kriipein massiivisen suuaukko. Sieltä kuuluu jotain ääniä. Mitä mä oon nähnyt? Me tietenkin mennään sisään. Onneksi mulla on lamppu, ettei mene ihan liian villiksi. Ne ainakin nähdään yksityiskohdat. Huhhuh. Mikä mesta. Lähetään menee tästä. Mä oon täällä ensimmäisen maailmansodan tukikohdassa yksi. Ja täällä on massiivinen luola keskellä metsää, minne mä meen vielä pidemmälle, koska mä en tiedä, mä taltion nää kaikki. Pitkään käveli tuossa metsässä, kunnes koordinaatit kohtas ja täällä ollaan. Tästä aukeaa alaspäin valtava rotko. Me mennään tsekkaa tuolta yhdyshautaa pitkin. Kuljetaan ja löydetään sitten varsin perille. Täältä löytyy kivimurskaa, lohittua kiveä paljon. Perusnäkymä näillä työmailla. Huhhuh, tätä lohittuu kiveen täällä ihan valtavasti, koska toi louhittu alue on myöskin giganttinen. Tosta alkaa jo näkymään toi yhdyshauta, joka johtaa tänne. Ja tuolla kulkee itse asiassa tietenkin tykkitie eli yhdystie. Huhhuh, mä oon ihan fiiliksi. Näin, me kuljetaan nytten tätä polkua pitkin. Huhhuh, mikä fiilis. Ja tuolta puhaltaa kylmä ilma. Oh my god. Tää on creepyin sisääntulo. Täällä on varmasti semmonen perus 7-8 metriä tää rotko. Pitkä yhdyshauta, vaikuttava rotko. Tuikin Mustavuoren ja Kivikon tapaan. Laitetaan pullo tähän. Ja me astutaan nyt. Mitä ääni tuolta kuuluu? On tästä vasemmalle ja kulkee toi, tänne on tehty jotain rakennelmia.
on massiivinen. Täällä on betoni tuota lattia vähän hajalla. Vähän hajalla varmasti veden vaikutusta. Aika betonisoimatonta. Täällä on tehty jo vähän hakkauksia valmiiksi. Jotakin varteva, onko se dynamiitteja varteva, mitä näitä louhittiinkaan. Tuolla nähdään, onko tässä ollut mahdollisesti yhteys myöskin ylös rakennettavissa. Huhhuh, tää on pelattua meistä. Noin. Täällä on pidetty jotain tapahtumia. Huhhuhhuh. Tää on verrattain hyvässä kunnossa, koska tää on niin vaikea kulkuisessa paikassa. Ympärillä ei ole lähiöitä, ei oo mitään. Tää on verrattain hyvässä kunnossa, koska tää on niin vaikea kulkuisessa paikassa. Ympärillä ei ole lähiöitä, ei oo mitään. Vain metsää. Ja tää on aika massiivinen. Mä en tiedä, onks tää on joku päälle 104 iso. Aivan huikeet. Huhhuhhuh. Täällä tippuu vesi päälle. Jotain ihme merkkejä maalattu tuohon maahan. Huhhuhhuh. Tää on aika jännä, kun tää kulkee vasemmalta heti tälleen. Tästä vasemmalle ja pitkään. Pidemmällä yleensä nää on niinku joko U-muotoiset tai hevosen kengän muotoiset tai jotain. Tämä on ehkä villein luola, missä mä oon ollut. Tää on näitä paikkoja, minne ilman valoa ei varmasti astuisi sisälle. Tää menee tästä. Tää on niin mahtava fiilis, kun löydät tällaisia paikkoja, jotka on vähän harvinaisempia kohteita ja koet olevasi todella jotain jonkin ainutlaatuisen asian parissa. Kiitos kun katsoit. Tässä oli ensimmäisen maailmansodan linnoitteet, Niinisaari, Tukihuhta 1, Puolustusasema 3 ja Luola. Nähdään seuraavassa jaksossa. Moi moi!